Konserniyhtiöiden väliset myynnit ja ostot merkitään automaattisesti konsernitapahtumiksi, kun käytetään NetVisorin myynti- ja ostoreskontria. Tämä edellyttää, että jokaisen näiden konserniyhtiön asiakas- ja toimittajalistaukseen on luotu muut konserniyhtiöt ja ne on vieläpä merkitty konserniin kuuluviksi. Katsotaanpas, miten tämä asetus tehdään. Otetaan nyt ensimmäisenä asiakaslistaus, eli ihan myyntiosion alta. Tähän asiakaslistaukseen pitäisi siis olla luotuna jokaisesta muusta konserniyhtiöstä omat asiakaskorttinsa. Ja tämän lisäksi asiakaskortilla täytyy vielä käydä tekemässä yksi asetus. Otetaan nyt tässä esimerkkinä Emo Oy. Ja mennään tänne perustietojen muokkausvälilehdelle. Täältä löytyy kohta konserniyritys. Ja tähän pudotusvalikkoon nyt sitten valitaan, mistä konserniyhtiöstä oli kyse. Eli tässä nyt Emo Oy. Ja kun tämä valinta on tehty, niin tämän jälkeen kaikki myyntilaskut, mitkä täällä NetVisorissa tehdään Emo Oylle, niin niistä syntyvät tositteet merkitään nyt jatkossa automaattisesti konsernitapahtumiksi. Muistetaan aina lopuksi sitten tietysti vielä tallentaa asetukset. Aivan vastaavat asetukset pitää olla tehtynä myös täällä ostopuolella. Eli ostoistahan löytyy toimittajalistaus. Ja täällä taas jokaisesta konserniyhtiöstä tehdään oma toimittajakortti. Ja katsotaan täälläkin vaikka Emon toimittajakorttia. Myös täällä toimittajakortilta löytyy konserniyrityspudotusvalikko ja täälläkin valitaan nyt sitten, mistä yrityksestä oli kyse ja tallennetaan lopuksi. Nämä asetukset, kun on siis tehty asiakaslistaukseen ja toimittajalistaukseen, niin näiden avulla nyt sitten tositteet ovat konsernitapahtumia automaattisesti. Otetaan tähän ihan esimerkki. Tehdään yksi myyntilasku konserniyhtiölle ja katsotaan, miten se tosite siitä muodostuu. Eli aloitetaan tekemään ihan myyntilaskua ja tehdään nyt niin, että käytetään tässäkin esimerkkinä emoyhtiötä. Syötetään laskun perustiedot ja tallennetaan lasku. Perustiedot ovat täällä OK ja otetaan nyt tätä esimerkkiä varten jotakin tuotetta nyt tähän laskulle. Sieltä löytyy joku summa. Tallennetaan lasku ja tämän jälkeen lähetetään lasku normaalisti. Ja NetVisorissahan myyntilaskusta muodostuu tosite vasta siinä vaiheessa, kun lasku on oikeasti lähetetty. Emoyhtiölle onkin tallennettuna verkkolaskuosoite, niin voidaankin lähettää lasku. Näin lasku lähti Emolle ja täällä NetVisor ilmoittaakin, että yksi lasku on käsitelty ja yksi tosite on muodostunut. Ja tositenumeroa klikkaamalla vielä päästään nyt sitten itse sinne tositteelle. Täällä nyt sitten nähdään, että täällä on itse asiassa valmiiksi jo tehty kaikki konsernivalinnat. Eli tositteen ylälaidassa on jo valmiiksi valittu konsernin kohdeyritys. Ja tämän lisäksi näiden vientirivien lopussa on valmiiksi merkattu, että tämä vientirivi onkin konsernitapahtuma. Ja kun nämä merkinnät on täällä tositteella jo valmiina, niin nyt tämä tosite nousee automaattisesti sinne eliminointiyhtiön eliminointiehdotuksiin. Ja sitä kautta me saadaan sitten tehtyä se varsinainen eliminointikirjaus. Ja katsotaankin itse asiassa sitten seuraavaksi, miten nämä eliminoinnit käytännössä NetVisorissa sitten tehdään.